No hyvää iltaa. Taas hetki, kun viimeksi on video tullut tehtyä ja nyt sit taas tehdään vaihteeksi semmonenkin. Eli joo, yksi syy, minkä takia en ole nyt videoita tehnyt, niin me ollaan oltu vähän niin, tai ollaankin edelleen keikkahommista vähän pitemmälle. Ja ollut kaiken maailman juttui vähän joka työmaalle. Vähän ollut epäselviä työmaat tai sitten ollut niin huonoja. Eikä ollut oikein niistä mielenkiintoa tehdä, niin tehdään nyt tämmöisestä vähän paremmasta kohteesta. Tässä oli työkaveri tänään tehnyt. Oliko se 0,3 hehtaari pieni palane tai pieni kulma tosta. Oliko siitä tullut yli 150 000. Ihan semmonen nätti paikka. Näitä ei kyllä kauhean usein eteen ainakaan meikäläistä työmailla tuu. Joskus niitä herkkui tulee. Tuntuu, että täältä on vaan tehty herkkupäät pois. Joo, tosiaan ollaan Joni kanssa oltu työkaveri asuntoautoon täällä sit liikenteessä, kun ei oo jaksanut lähteä sit ajelee kotiin päin, niin saatiin sit onneksi sitä lainata. Ollaan sen niitä vankkureitten kanssa sit oltu aina sit viikko täällä. Ehkä emännä mielessä, niin ei varmaan ehkä kaikkea sitä miellyttäviä juttuja. Siellä voi olla vähän helisemmäs, kun muksut laittaa haisemaan. Mut joo, täällä nyt menee varmaan vielä pari viikkoa nyt varmaan vähintään, ennen kuin päästään sitten taas takaisin vanhoille paikoille. Sanotaan, että niitä odotellaan. Ja ettei emännällä tulisi liian tutuks meikäläisen turpaverkki, niin lupasi sunnuntain kaataas muutama ongelmapuu vielä työkaverin kanssa. No, siellä ei kauan mene. Mut joo, tämmöst kuuluu tänne. Siinä oli osa syy, minkä takia ei ole videoitettu. Niin, sieltä jo muutama ahkerasti aina kysyy, jos ei kahden viikon välein tule, missä videot viipyy. Ja sit on nämä aiheet alkaa ainakin meikäläisen, kun en ole nyt varsinaisesti mikään juttumies. Alkaa loppua aiheet, että mistä kaikesta tästä höpöttelis. No, tässä kuussa nyt, tai loppukuussa tulee uudet koneet. Meillä on koneen luovutustilaisuus oikein. Ulasuori sit sinne. Siellä on sit
kahvia ja pullaa varmaan tarjolla. Haralla hyvin letkautuksia. Saisi kyllä tuolla tullessa suuret talvitakin alkaa olemaan nykyinen talvitakasta. Ei kestä vuottakaan jontika talvitakki, kun menee vetoketju sököksi. Mut joo, silloin semmonen. Ja millaiset fanfaarit siellä sit soi. No, tuskin mitkään. Eilen ajoin ensimmäistä kertaa varmaan 10. En oo varmaan 10 vuotta ajanut lavettiin. Tota vanhaa, meidän vanhaa sisuja. Joni sai työmaa valmiiksi. Ja kysyi, että tulisiks mä siirtää, kun muuten tarvitsis lähteä 8-9 aikaa ja menemään. Ja mä ajattelin, että en mä kyllä kauhean mielelläni lähtisi. Saakeli sai ylipuhuttua. Oli se kyllä pelkästään jo vaihteiden etsiminen oli jo pelkästään jo semmonen saavutus 10 vuoden tauon jälkeen. Et ei ne nyt ihan, tää siitä on itse asiassa varmaan 15-16 vuotta, kun mä oon viimeksi sisu ajanut. Ei ne nyt ihan kyllä vähän joutu sahaamaan. Kone saatiin kuitenkin ehjän paikalle, se lavettikin oli vielä ehjä. Se meni ihan hyvin. Hyvin, mutta kyllä siinä sanotaan, että eilen tuli vettä. Vettä alas, kun aisaa, kun sitä lähdettiin siirtelee ja pimeä oli kuin ryssä jossain. Ja sanotaan, että lyhkäset oli kyllä, voi vittu, ja mä saisin kiveen. Lyhkäset oli kyllä niin luokattoman huono. Ei siitä tahtonut. Ei tahtonut nähty yhtään mitään. Kai se nyt tämä huumia menee. Tulee nyt sieltä puitten välistä. Sanotaan, että kyllä toi asuntoauto ja asuntovaunu eläminen. Vanhassa firmassa nyt oltiin muutamia kertoja asuntovaunu kanssa. Toi noin siinä mielessä vittu ja sekin pyöri. Siinä mielessä hyvä, ettei tarvi sitä ruuhea siellä peräshinassa. Tuossa toimii tietysti ihan hyvin kaikki systeemit. On se, en mä kyllä kauhean kauan sitä jaksa. Pelkästään tuo ruokavalio on kyllä pikkasen semmonen, että siinä alkaa perunaa ja jauhelijakastike tekee äkkiä mieli, kun täälläkin 2-3 viikkoa pyörit noit makkaraa ja vähän pizzaa ja kebabia käyt nois mehmet tai pizzerioissa syömästi toi. No jos meikäläinenkin joskus lihois, todennäköisesti kyllä tällä ruoan lihoa, jos jollain lihoa. Et ei ole kylläkään, mihin vitu koi vuoksaa se nyt taas. Ei ole kylläkään missään työmaalikin, että me ollaan tuo camping tai leirintäalueella. Se auttaa vaunut, auton kanssa tulee. Siellä on suihkut ja vessat sun muut, et siinä mielessä ihan hyvä. Mutta eka päivä, kun siellä silloin kun mentiin,
Siellä ei netti toiminut, ei millään lailla. Siellä ei ollut minkäännäköistä nettiä. Ja... Ai niin, juu vittu se teräkyt. Joo. Tuo. Vaihdetaan se sit. Teräketju vaihtuu. Niin. Taas saa purua vähän paremmin pois välistä. Tää olisi varmaan puru tullut. Äsken silläkin ketju. Ehkä vähän. Vähän huonompaa. Täältä jää koivut. Koivut ja pystykuivat ja lahot ja kaikki isännällä. Isännälle tietysti koivutukki tässäkin näyttää olevan. Laho on sen verran paljon, että siitä me ei tukki joka tapauksessa saa. Täällä on kyllä, se on pakko sanoa, että täällä on kyllä koivu jumalattomasti suorempaa. Suorempaa ja parempi laatus mitä tuolla meillä Satakunnassa. Satakunnassa jotenkin tuntuu, että täällä on tätä lehtipuuta muutenkin vähän jumalattomasti enemmän mitä meillä, vai ollaanko me sitten vaan oltu semmoisilla alueella täällä, että sitä tuntuu olevan paljon enemmän. Mut sitä on kyllä nätti tehdä näin lakeuksilla, kun ei, tai no ei ole lakeuksia. Näillä alueilla, kun sitä, se ei ole semmoista vänkyrää. Siitä on nyt semmonen 12-13 vuotta kuin viimeksi. Varmaan 14 kuin viimeksi ollut reissuhommissa. Toisaalta nää on ihan mukavia siinä mielessä, vähän pääsee eri alueille ja uusiin paikkoihin. Ja ettei se ole aina se Ulvila-Pomarkku-väli, mitä itsekin tulee suurimmaksi osaksi ajeltuu, tai Ulvila-Kankaanpää tai joku muu vastaava. Niin. Mut on täällä jumaliste, on täällä ihan järkyttävä määrä noittua tuo kameroit. Liikentää noita nopeusvalvontakameroit. Siis tuntuu, että niitä on niinku ihan muutama kilometri välein täältä. Ihan hullut. Ei voi kaahat yhtään, kun tuo... Ihan kun ei tiedä koskaan niitä taas tulleen vastaan. Ja sit rekkaliikenne, sitä on täällä sit. Mä en tiedä, omistaako täällä ihmiset henkilöautoa vai käykö ne rekkoja töissä vai minkä takia täällä on niin jumalaton rekkaliikenne. En, se on... Sitten kun on... Satasen alueen, niin sitten siinä on 19 rekkaa edes sillä lailla, eipä muuten men kiimaliiterillä ohi, eikä men paljon hiasellakaan ohi. Jurnutettaas tässä nyt Poriin asti sit perässä. Sitten kun tehdään ohituskaista, niin siitä tehdään kilometrimittainen. Sitten se tehdään ylämäkeen vielä sillä lailla. Et mahdollisimman helppo päästä. No tietysti jos rekka siihen hyytyy, niin kyllä siitä luulis pääsevä, mutta toi hiasekin nyt on vähän semmoinen.
kauhea pirtteä. Joo, Ukraina-sota, se ei ole muuttunut oikeastaan, no, on se muuttunut siinä mielessä positiivisemmaksi, että ryssä on joutunut perääntymään ja luovuttaa alueita aika ukrainalaisille. Siellä on Putin alkaa olee vielä vähän ahdingoselle ja rupeaa ottaa tapahtumaan. No, se olisi ihan hyvä. Olisi vähän ahdingossa. Eikä ihan vähän käytännössä. Siinä mielessä tää on vähän tähän palatakseni vielä näihin reissuhommiin. Tarttis olla niin jumalattomasti tavaraa mukana, tai no ei nyt oikeastaan nyt paljon mitään ihmeellistä tarttis olla muuta kuin tuo yleisimpiä letkuja. Mennyt sen verran loppupeleissä vähän noit ylipääs mitään letkuja tuo. Et ei oo oikein niinku mallikappaleita ei oo otettu tai haettu mistään. Ja sitten kun täällä ei oo oikein paikkaa, mistä niitä saisit. Et se on kai vähän etsimistä. Meillä meni urea tai kantokäsittelyaineen täyttö, tuo liitin meni sököksi. Ja ei täältä sit semmoista paikkaa mistään löytynyt, että olisi sellaisen liittymän saanut, niin tarvitsisi kähköiseltä työkaveri käydä hakees, kun se kotiin päin meni. Se on vähän semmonen huonompi. Mut eipä tää nyt oo kyllä se nyt ainoa, mikä on niin sanotusti hajonnut. Mut pärjätty olla. Joo, olisiko tää tällä kertaa taas tämmönen. Tämä pituinen pätkä, ettei tästä nyt pitkä tullu, mut oli no ainakin jonkinlainen. Sai viimeisimmät kuulumiset ja nämä sanoo, että semmoinen. Jatketaan harjoituksia ja mulla oli muuten perkulle synttäri tänne. Hyi olkoon. Alkaa 40 uhkaavasti. Pelottava uhkaavasti lähenemään. Vittu ja se kaatui just ihan vähän. Joo, jatketaan. Moro.